Ne tutkivat aikakonetta ja ne ihmettelevät sitä. He löytävät oven ja menevät sisään. Mikä tämä nappi on? Älä paina sitä! Sori, painan jo. Apua! Mitä täällä tapahtuu? Minua oksettaa. Missä me olemme? Olemme Roomassa, Italiassa. Mikä puku tämä on? Se on Tuuka, näytät hassulta. Sä et oo viksu. Mitenkä niin? Sulla on vanginpuku. Hei, mitä tuolla on? Mennään katsomaan. Mikä paikka tämä on? Näyttää siltä, että olemme juhlissa. Katso, meille tuodaan lautaset. Jös, ruokaa. Minua alkaakin olla nälkä. Miksi vartijat katsovat sinua? He luovat minua roistoksi. Mihin sinut viedään? En minä tiedä. Apua, missä olen? Sinä olet areenassa. Sulla on gladiaattorin asu. Miksi? Siinä taistelet leijonaa vastaan. Nyt mennään. Apua! Onnea. Oho, leijona lähti pakoon. Katso, ihmiset hurraavat. Nyt on hyvä hetki paeta. Katso, oikea keisari. Voi ei, hän pisti vartijat peräämme. Hei, tuolla on aikakone. Aikakoneeseen ja äkkiä. Aikakoneeseen ja äkkiä. Me pääsimme takaisin Seinäjoelle. Oho, me saatiin roomalaisia rikkauksia. Mitä tuo leijona tekee täällä? Otetaan se lemmikiksi. Okei.